Rakkaat naiset ja toverit, meillä on nautinto kertoa teille Richard Claydermanin uudesta levykansiosta. Tällä uudella levykansiollaan vallankumouksellinen pianovirtuoosi esittää valikoiman herkimpiä työväen lauluja. Tunnelmallinen albumikokonaisuus Piiskaa porvarin pyllylle sisältää muun muassa seuraavat iki-ihanat agitaatioklassikot. Lakko-oikeus turvattava. Silmien väliin porvaria. Riistokapitalismin rappio. Pääoma käsite nuoren Marxin tuotannossa. Tuokaa minulle kokoomuksen piirisihteerin pää. Toveri Claydermanin levykansio Piiskaa porvarin pyllylle tuo oikean vapputunnelman jokaiseen työläiskotiin. Elannon jäsenkortilla 2% alennus ja 5 bonuspistettä. Toverit, vallankumous alkaa levykaupasta!